No tää siis kirja kertoo siitä, kun Tapio menee Prometheus-leirille ja tutustuu siinä Moonaan, joka toimii siellä ohjaajana. Sitten ne tutustuu ja loput voitte itse päätellä kirjasta. Kirja on samalla hyvä, mutta myös jännittävä. Lukikaa se! Luen nyt teille yhden lempikirjoistani nimeltään Kipinä. Yksi mielenkiintoinen arvon mekin ansaitsemme. Kajahtaa kovempaa kuin kertaakaan harjoituksissa. Tapiokin laulaa eikä välitä, vaikka ei pysyisikään nuotissa. Hän tuntee protukorun nauhan kaulansa ympärillä. Moona puristaa vieressä hänen kättään. Tapio näkee, että Moonan silmät ovat kosteet. Mutta suu hymyilee. Jotain tässä hetkessä on Tapio ajattelee. Hän ei vain osaa sanoa mitään.